Moro! Lähetäänpä kattoo Euro Elite Cardsin verkkokauppaa. Ja sivuuthan löytyy esimerkiksi kun kirjoittaa Googlen Euro Elite Cards tai sitten osoitteella www.euroelite.fi. Ja mennäänpä tuosta. Tuo pois. Ja löytyy tosiaan englanniksi, mutta mennäänpä suomeksi tällä kertaa. Eli tässä on Euro Elite Cardsin verkkokaupan etusivu. Ylempänä ennakkotilaustuotteet tällä hetkellä ei ole, mutta niitä kyllä tulee sitten kun on semmosia tulossa. Sitten seuraavana uutuuksia. Täältä löytyy vaikka ja mitä on kammeita nimmareita, ai että, pätsiä, jalkapalloa, boksia, irtopussia. Otetaanpa vaikka tuolta Tuomo Ruutu. On kyllä komia lappu. 0506 Artifacts Treasured Patches. Tuomo Ruutu kautta 5 tehty. Ja on kyllä komia pala. Ai et. Siinä yksi esimerkki. Sitten vielä alempana löytyy boksi uutuudet. Uusimpana on lisätty jalkapalloboksia. Panini Prism Premier Leaguea 21-22, 23-24. On jenkkifutista, jääkiekosta, clear-cuttia, koripallosta, Panini Select, megaboksia ja vaikka ja mitä. Ja sitten alempana löytyy alennetut tuotteet, siinä muun muassa tarraa näyttää olevan ja Pokemonia, jääkiekkoa, clear-cuttia, on kommeta nimmareitakin siinä. Ja tässä löytyy vähän Euroelite omia korttitarvikkeita, toploaderia, kansiota, JNE. Ja totta kai Euroeliteltä löytyy myös kivijalkamyymälä ja löytyy Akaasta. Käykää ihmeessä sielläkin. Slapsharksin kanssa tehdään yhteistyötä. Ja tässä alempana yhteystietoja. Puhelinnumero, sähköposti ja aukioloaikaa. Ja muun muassa tehdään yhteistyötä Korttistudion kanssa. Käykää ihmeessä ottaen kanava seurantaa, YouTube ja TikTokki. Ja sitten toukokuussa tulee Aka Expo jälleen kerran. Tällä kertaa kaksipäiväisenä 23-24. toukokuuta. Lisäinfoa tulee pikkuhiljaa enempi. Meiltä nopeat toimitukset. Ja on oikeasti tosi nopeaa. Ja on edullista. Ja sitten isommat yli 250 euron tilaukset niin ilman toimituskuluja Suomessa. On palautusoikeutta, asiakaspalveluja alkaa ihmeessä yhteydessä vastaillaan kyllä. Ja monta erilaista maksutapaa löytyy. Ja alempana arvosteluja, täältä voi myös jättää omaa arvosteluun. Ja täältä myös vielä yhteystietoja, täältä pystyy myös olemaan yhteydessä. Semmosta. Ja katsotaan vielä nopea mitä kaikkea meiltä löytyy. Eli löytyy jalkapalloa, jääkiekkoa, baseballia, koripalloa, jenkkifutista, Pokemonia, Euroelite omia fanituotteita, myös lahjakortit. Ja tässä nimenomaan oli kyseessä boksit ja pussit. Ja sitten erikseen nuo fanituotteet ja lahjakortit. Sitten tarvikkeet osio on erikseen, käympä kurkkaan. Löytyy erilaista säilytyslaatikkoa,
teampackeja, toploadereita, erilaista kansiota. Paljon erilaisia toploadereita, korttisuojaa, magneettista korttikoteilua. On paljon valinnanvaroja, nämä on laadukkaita, suosittelen. Ja sitten vielä löytyy irtokortit erikseen. Ja tässä myös samalla tavalla jenkkifutis, baseball, jalkapallo, jääkiekko, koripallo, muut lajit ja Pokemon. Tarjoukset löytyy erikseen tuolta ja ennakkotilauksetkin löytyy myös erikseen. Mutta tässä oli hykäisyessä Euro Elite Cardsin verkkokauppa ja käykää myös vielä itsekin tarkemmin tutustumassa sivustoon. Ja tosiaan uutuuksia lisätään päivittäin, joten kannattaa usein käydä pyörähtää sivuilla, niin näkee mitä kaikkia mahtavaa tänne on lisätty. Kiitoksia kun katsoit videon ja tulkkaahan kaupoille, niin myymällään kuin verkkokauppaan. Kiitos. Euro Elite Cards. Collect like a champion.